Sana hurisi korvissa yksitoikkoisesti, ja Simo ajautui pohdiskelemaan lapsen mieltä ja muistia. Hänen havaintojensa mukaan kovinkaan monet eivät muistaneet tai vain suostuneet muistamaan omaa elämänsä lapsena ja nuorena. Sitä pidettiin kaiketi kovin nolostuttavana. Kivutonta se ei ollut Simollekaan, nyt kun hän siihen kykeni. Hän ei ollut lainkaan vakuuttunut siitä, että kaikki hänen muistamansa olisi todella tapahtunut, ainakaan tarkalleen siten, kun hän sen hahmotti, sillä aika sekä kultaa muistot että rapauttaa ne. Mutta aikuisena takerrutaan kovin hanakasti pelkkiin fyysisesti todistettaviin ja viralliseksi muuttuneisiin tapahtumiin. Ja vaikka Simosta tunnemuisti oli yhtä arvokasta kuin kova ja kylmä faktatieto, hän tuskitteli sitä, mihin niin usein haihtuu se into, henki ja antaumus, joka lapsena on elämän ilmeinen sisältö. Ja onko siitä kaikesta luopuminen olevinaan aikuisuuden merkki? Vastaukseksi hän kykeni löytämään vain sen, että aikuiselämä on pakotettu muottiin, joka kieltää lähes kaiken sen, mikä lapselle on arvokasta. Mutta kuka pakottaa ja miksi? Simo kavahti selitystä, joka kylmäsi häntä. Elämme valheessa, ja valhe on koko yhteiskunnan toimivuuden perusta. Tämän kannan oli omaksunut hänen ystävänsä Rahikainen, mutta Simo koki hänen maailmankuvansa perin juurin kyyniseksi ja negatiiviseksi ja oli siksi torjunut sen kiivaissa väittelyissä hänen kanssaan. Kosolti ajattelemisen aihetta Rahikaisen mustat ja synkeät näkemykset elämästä silti antoi.